No niin. Mä ton ekan pahvin tein valmiiksi ja säästin nyt tän toisen pahvin teitä varten, ettei teitä tarvii katsoa sellaisia, kun mä 10 minuuttia etin jotain ruuvia, mikä tippuu ton oven sisälle. Eli aloitetaan. Tää on ensiksi se pahvi irti. No missä vitussa kärki nuo? Tää alkoi hyvin. No, ei me sit käytä sitä. Ei me sit käytä sitä. Täytyy ottaa varovasti, ettei katkeisi kalliit muovit. Tuolla alhaalla 3. Suojamuovi. Sitten kun ton näkis vielä jotain. Tarpeeksi irti, sitä ei sieltä sormi saa, sitä täytyy ottaa sitten kun ovi on irti. Tai ovi pahvi on irti. Miau, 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 kissa, kissa. Diskantipaikka. Nui. Sitten ei muuta kuin irti pahvi. Se tippu sinne, hyvä. Ja. Mistähän tää oikein on? Ei se kyllä toikaan oo. Tää on joku katkennut, joku vanha. Mutta on musta kyllä irti ottanut. Purkele, kun on piukas. It's coming loose! I can feel it! Nui! Ja toi kisko tuli tietysti tuolta vasta. Huop! Älä kaadu! Tällainen oli saristo. Alkuperäinen. On hieno. Se on hyvä, kun kaikki on tehty liittimillä, niin helppo. Helppo sen puolesta. FL, front left. Tämmönen kapistus. Elementtikin 3 ruuvilla kiinni. Kolmiomuotoinen tuo. Vähän niinku vankkeli kiertomäntä. Mä
Mitähän tässä sitten? Teekö diskantti pois? Ton voi katkaista ihan, sillä ei ole mitään väliä. Ton vaan tuolla, noin. Tätä ei tarvi ihan hirveästi tiivistää mitenkään, tai tiivistää, siis ääni eristää. Tää on tosi hiljainen auto muutenkin. Pikatiemelut on tosi hiljaiset. Tää on renkaiden ääneen, tähän kuuluu kunnolla kapiiniin. Tähän mä laitan vaan tuo pikkuhiljaa tolleen nyt pitää irti. En tiedä kuinka paljon tätä tarvis ääni eristää, mutta sit myös mä haluan tehdä ne sillä lailla, että painon puolesta ei paljon. Tuossa ulkopuolella tuo kauhea rautaputkikin tuolla sisällä, se on heftattu tuolta peltiin. Mulla on tässä tätä Focalin mattoa, missä on pinta, sitten on tommonen foomi, folio ja sitten on toi bitumi. Niin tämä laitetaan. Tää on tosi liimapitoinen tää bitumi, tää on tosi hyvää mattoa, tää on myös kallista. Tää laitetaan vaan siihen kohtaan, mihin se kaiutin tulee, niin mä laitan se tän ulkopeltiin. Teen sen niinku noin tohon. Enempää en laita ulkopelteihin. Se pitää siellä ihan hyvin. Mutta aloitetaan sitten. On hieno diskantti. Muovi tuossa. Muovikalvonen toi. En tiedä millainen toi sit on. Hieno Japanian keksintö. Tää on tää liimalla kiinni. Täytyy kokeilla vähän. Jos tosta ottaa tota. Kautta päätä ja koittaa vähän varovasti sitä. Nylpittää sitä irti. Sillä ettei tulisi tollasia. Tällaiset pienet tapit menee tuohon pahviin ja ne on liimalla siellä. Joku niistä näköjään katkeski sinne. Sillä ei ole mitään väliä. Nyt sitten. Missä se on? Tuolla. Tää saha ja jatkojohto. Koko aika akku latauksessa, kun toi on sökö toi akku, mutta se on sen verran mä saa autoa vaan virtaa sen verran kun mä tarviin. Hän oli päällä. Noni. Tollain. Sitten, että me saadaan se kaiutin siihen, että se peittää tän. Tässä on vähän tämmönen koho tässä, tai siis laskettu tollain, niin ajetaan. Sitten tulee vähän ton muotoinen. Sitten käydään hakemassa kaiutin. Elikkä Focali Polyglass. Onko tää 165 BB vai
V vai? Hyvät kaiuttimet. Oli selikas silla. Katsotaan. Vähän se puree vielä kiinni, se on just tosta. Ihan pikkusen. Sama juttu täällä. Vieläkin se vähän puree tosta. Tytyy tota. Noin. Sitten kehikko. Noin. Sitten se ruvataan siihen.